Tervetuloa Miehet murtaa muureja -videosarjaan. Tämän sarjan tavoitteena on murtaa muureja sen ympäriltä, että mitä mies saa olla ja mistä miehet uskaltaa tai voi puhua. Tässä sarjassa mä tuun antaan äänen niille miehille, jotka haluaa murtaa niitä omia muurejaan ja puhua vaikeista aiheista. Sellaisista aiheista, josta miehet usein vaikenee. Me miehet ollaan aina oltu hyviä rakentaan muureja, mutta nyt on aika murtaa niitä muureja yksi keskustelu kerrallaan. Jos haluat auttaa mua mun missiossa luoda aidompaa, terveempää ja rehellisempää keskustelukulttuuria myös miesten välille ja etenkin miesten haasteista, niin ota tää tili seurantaan. Mä teen kaikkeni, että sä saat sun ajalle vastinetta. Kiitos paljon, kun sä oot täällä, ja nyt keskustelun pari. Hei. Tervetuloa Kimmo, historian ensimmäinen vieras tähän miesten väliseen keskusteluohjelmaan. Ja ennen kuin mennään syvään päätyyn, niin mulla on sulle muutama tämmönen lämmittelykysymys, mutta ihan alkuun sä voisit kertoa vähän, että kuka on Kimmo, ja ennen kaikkea, että ihmiset, jotka on nyt eksynyt tähän keskusteluun jotain kautta, niin miksi heidän tulisi kuunnella tämä keskustelu loppuun asti? Joo, hyvä kysymys. Siis nimi on Kimmo, ikä on 47 vuotta ja mä oon tehnyt melkoisen matka itteni kanssa. Mulla on lapsuudessa tapahtunut aika ikäviä asioita ja mä aika pitkään pakenin sitä, kuka mä oikeasti olen. Mä oon käynyt läpi melkoisen matkan häpeää itseeni kanssa. Mä oon yrittänyt paeta niitä tunteita. Mä oon yrittänyt paeta itteeni. Ja tänään mä kerron just niin ne asiat, mitä sä haluat tietää. Kiitos. Toi oli oikein hyvä startti. Ja niin kuin sanoinkin, niin mä otan alkuun lämmittelykysymyksiä. Niitä on vaan muutama. Ja sen jälkeen me hypätään suoraan syvään päätyyn. Mutta ensimmäisenä kysymyksenä, niin mitä sulle on termi maskuliinisuus? Maskuliinisuus kuvaa mulle rauhaa. Se kuvaa suuntaa. Se kuvaa hyvää miehistä olotilaa. Siinä ehkä lyhyesti. Joo, loistavia. Ja mä halusin ottaa tämän sen takia, koska mä ainakin itse miehenä koen, että maskuliinisuudesta ja feminiinisyydestä, niistä puhutaan jatkuvasti ja ajoittain ne tuntuu vähän taistelevan toisiaan vastaan, mutta mä koen, että niiden pitäisi ainakin parisuhteen kontekstissa tukea toisiaan. Ja mä en tiedä mitä mieltä sä oot, mutta kyllä ainakin ajoittain on nykyyhteiskunnassa hankala olla sellainen aito maskuliininen mies. Mitä sä oot mieltä? Joo, kyllä. En ole aikana ollut kaikkein maskuliinisin mies, enkä väitä edelleenkään sitä oleva. Se semmonen pelossa ja jonkunlaisessa teatterissa elämisen sijaan, kun alkaa elää oikeasti sitä, mitä on, niin sieltä yllättäen sivutuotteena tulee maskuliinisuus. Sieltä tulee se minkä kanssa se feminiinisyys on sitten rinnalla kulkea, ja meissä kaikissahan on näitä molempia piirteitä. Kyllä, just näin. Ja toi oli hyvin sanottu. Ja mä halusin sen takia myös kysyä tätä, koska mun mielestä on tärkeää, että mahdollisimman moni mies pääsee puhumaan aidosti ja oikeasti näistäkin termeistä, mistä jatkuvasti puhutaan somessa. Ja mä koen, että se myös ehkä vähän murtaa semmoista vastakkainasettelua ja yritettäisiin löytää semmoinen yhteinen tie täällä maailmassa, ettei aina oltaisi vaan toisia vastaan. Mutta sitten seuraavana lämmittelykysymyksenä on, että jonkun rankan työpäivän tai rankan työviikon jälkeen, niin miten sä rauhoitat tai rentoutat itsesi? Mikä on semmoinen yksi juttu tai tämmöisiä juttuja, mitä käytät arjessa, että miten sä pystyt vähän niin kuin pääsee irti työminästä? Toi on oikeastaan aika hyvä kysymys, koska kyllä se työ on välillä tosi raadollista ja siinä on aika paljon paineita. Meidän perheessä on tommonen villakoira
me hänet teljettiin nyt tonne vähän kauemmaksi ja toivottavasti hän ei sieltä hyökkää tänne mukaan meidän keskusteluun. Se, että mä hänen kanssaan menen tuossa iltakuuden aikaa, me mennään pihalle. Me mennään tonne luontoon ja on se sitten kesä tai on se talvi. Talvella sitten laitetaan otsalampu päähän ja mennään pimeässä tekemään samaa asiaa. Mutta itselle se luonto, se hetki olla siellä ja mä nykyisin teen silleen, että ei mitään musiikkia, ei mitään podcasteja tai mitään muuta, vaan se, että mä menen vaan ja on siellä hetken hiljaisuudessa, niin se on semmoinen valtava, mikä jotenkin resetoi ja sitten jollain lailla palauttaa sen oman mielen ja kehon takaisin tasapainoon. Joo, tosi hyvä vastaus. Ja mä ainakin itse voin myös samaistua tohon. Tuntuu, että nykypäivänä on jatkuvasti joku näyttö, joku tämmönen ärsyke niin kuin kasvojen edessä. Ja varsinkin itse, kun toimin yrittäjänä ja sitten yritän myös siinä opiskella ja löytää aikaa myös parisuhteelle ja läheisille ihmisille, niin välillä se on aika haastavaa oikeasti päästä irti siitä arjesta ja tämmöisestä ärsykkeistä nykyyhteiskunnassa, mutta toi on kyllä älyttömän hyvä. Ja mä oon itse myös huomannut, että kun lähtee käveleen, on se sitten 20 minuuttia, 40 minuuttia, joskus tuntikin, niin se on aika haastavaa olla ilman mitään. Mutta sitten kun sen löytää sen rutiinin, ehkä sen tavan siitä, niin se on oikeasti aika rauhoittava asia. Joo, täysin samaa mieltä. Mulla on siis ollut pitkään se, että piti kuunnella podcasteja ja piti lukea äänikirjaa ja se oli vähän semmoista suorittamista sen työsuorituksen lisäksi. Ja sitten kun tuli kotia, niin mä ihmettelin, että miksi mä en ole niin latautunut, vaan entistä enemmän jopa kuormittunut, kun piti saada joku tehtyä. Ja mä oon täysin samaa mieltä siitä, että erityisesti se some laittaa sitten syrjään ja sen takia se puhelimen paras paikka on joko kotona tai sitten taskussa. Kyllä. Miten sä koet, tämä ei ehkä ole yksi näistä lämmittelykysymyksistä, mutta miten sä koet, että onko miehenä helppo tehdä someen sisältöä, mutta kuitenkin pitää tavallaan semmoiset omat rajat siinä ja ehkä olla vertaamatta itseään muihin siellä somessa, tai tuleeko sulla esimerkiksi, mä tiedän, että sä teet aika aktiivisesti myös sisältöä, niin tuleeko sulla semmoinen suorituspaine tai semmoinen vertailu muihin sitä kautta, vai ootko pystynyt pitämään sen poissa? Kyllä mä vertaan. Ja se itse asiassa on aika hyvä kysymys sinänsä, että sitä on joskus kieltää nyt itseltään mukaan, ettei vertaisi ja höpö. Kyllä se vaan näin on. Siellä on esimerkiksi sullahan on hyvää sisältöä sieltä. Siellä on ulkomaalaisia hyviä sisällöntuottajia ja myös Suomessa. Ja siinä ihan väkisin tulee se ajatus, että vitsi, tuolla on hieno joku ajatus, että miksen mä sitä keksin. Sitten tulee vähän ehkä se ego siinä pikkasen pintaan ja sen kanssa kyllä ihan usein edelleen taistelen ja veikkaanpa, että se tulee vielä jatkumaan. Joo, ja mä oon itse myös puhunut paljon just tästä vertailusta ja että kuinka paljon se meitä rajoittaa ensinnäkin, mutta kyllähän mä puhuisin paskaa, jos mä en sanoisi itse, että mä en ikinä vertaa toisiin tai muuhun. Mutta mä oon huomannut, että kun sulla on vaikka sisällön tuotannossa, mutta ehkä myös missä tahansa, mitä tekee intohimoisesti, niin jos sulla on semmoinen selkeä visio tai ehkä pitkän ajan joku tavoite, mitä kohti sä meet, niin se helpottaa paljon sitä, että ajoittain kun vertaa muihin, niin pystyy ehkä muistuttamaan itseään myös siitä, että hei, mulla on tää isompi tarkoitus, mä teen tätä itseäni varten tai sitten jotain isompaa merkitystä varten, niin mä koen, että se on ainakin semmoinen helpottava asia. Joo, ja mä mietin, mulla on yksi lapsuuden sankari Arnold Schwarzenegger ja hänen kirjojaan on lukenut ja ajatuksia on lukenut ja olisi jotenkin helppo mennä semmoiseen hänen siinä kehonrakentaja näyttelijäura-aikaa yrittää näytellä jotain semmoista, mitä hän oli.
niin eihän siellä silloin olisi Kimmo esillä, vaan silloin olisi kopio hänestä. Ja tämä on se, mitä mä yritän muistaa koko ajan, että se tulee täältä mun sydämestä ja on vaan yksi Kimmo ja yksi meitä kaikkia ja se jotenkin antaa sit pientä armoa sille asialle. Kyllä, joo, toi on kyllä hyvin sanottu. Sitten viimeinen lämmittelykysymys. Tässä mennään jo vähän kohti sitä altaan syvempää päätyä, mutta mikä on sun mielestä miehen tärkein tehtävä elämässä? Se on tietenkin yksilöllinen kaikilla, mutta mikä sulla tulisi ensimmäisenä mieleen tuohon kysymykseen liittyen? Aika iso lämmittelykysymys. Me ollaan osa ketjua, missä meillä on vanhempia ja isovanhempia. Ja jos me ei olla vanhempia itse, niin tämä ketju katkee. Eli suurin kunnia, mitä mä voin miehenä olla, niin olla isä. Se ei tarkoita, että on biologinen isä, mutta vanhempi. Ja se ei ole helppo positio. Siihen rinnastettava tehtävä on tuottaa sille perheelle turvaa. Ja näyttää sitten jälkikasvulle sitten esimerkkiä, miten ne välttää niitä omia virheitä ja tulee isänsä paremmiksi. Tästä taisi tulla aika monta juttua alakategoriaan sitten tän alle, mutta kyllä se vanhemmuus on se, että ilman sitä meiltä loppuu maailmasta suomalaiset sitten. Joo, ja pakko tarttua tohon, että sanoit, että haluaa ehkä olla omaa isäänsä jollain tavalla, sanoitko parempi, tai ehkä suoriutua paremmin siitä omasta missiosta. Ja mä itse asiassa luin Aamulehdestä tähän liittyen hyvän jutun, että kuinka haastavaa nykypäivänä se on, koska miehillä tuntuu olevan aina semmoinen pieni tavoite siitä, että mä haluan nyt suoriutua ehkä paremmin kuin mun isä. Ja useimmilla isillä saattaa olla myös semmoinen tunne, että ei vitsi, kun toi suoriutuisi paremmin kuin minä. Ehkä. Ainakin näin mä oon monelta kuullut. Ja kysyin sen takia tästä merkityksestä ja tarkoituksesta, koska mä oon aivan älyttömän iso Diary of a CEO-fani. Eli tämmönen podcasti, jota Steven Bartlett tekee YouTubeen ja Spotifyhin. Ja hänellä on miljoonia seuraajia siellä ja tykkään todella paljon tavasta, jolla hän myös nostaa tämmöisiä miesten haasteita ja ongelmia. Ja nyt hän kertoi just tämmöistä tutkimustietoa. En muista miltä vuodelta nämä ensimmäiset statistiikat oli, mutta kertoi, että 90 britti-nuoresta kärsii merkityksen tai tarkoituksen puutteesta ja 3/5 amerikkalaisista nuorista kärsii tämän saman ongelman kanssa. Ja hän kertoi myös siitä, että 21 vuonna oli semmoinen tutkimus, jossa puhuttiin just tästä, että miehet varsinkin kokee tämmöistä merkityksen ja tarkoituksen puutetta. Ja usein myös se rinnastetaan mielenterveyshaasteisiin, niin onko sulle ollut aina helppo löytää tämmöinen merkitys, tarkoitus elämässä? No niin, nyt päästään aiheeseen. Mä pitkään olin hukassa itseni kanssa. Ihan sinne. No ehkä sitä jollain lailla edelleenkin on, mutta se on nyt nykyisin aivan eri merkityksessä. Se ensinnäkin myöntää ääneen, että mulla ei ole elämässä nyt suuntaa. Ja esimerkiksi vaikka opiskelijan suhteen, miksi haluaa tulla isona, on mun mielestä aika konkreettinen ensimmäinen kysymys. Ja sitten nämä muut kaikki asiat, semmoinen elämän arvot, ei niitä nuorena tullut mietittyä. Se oli semmoista jotenkin vaan elämistä tai suorittamista. Joo. Oon ollut aika pahassa hukassa noiden kanssa. Osaatko sanoa, että mistä voisi johtua se, että nuorilla nimenomaan on tämmöisiä haasteita, löytää ehkä sitä tarkoitusta ja merkitystä, ja varsinkin miehillä? Joo, tuossa muutama ajatus tulee mieleen siitä. Ensinnäkin on niin valtava määrä vauhtia. On semmoista suorituskeskeisyyttä. Pitää olla rikas ja komea ja kaunis ja semmoisia pinnallisia, materialistisia arvoja. Ja sitten kun se somekin välillä, tai itse asiassa ihan joka päivä tuuttaa sitä, että jollain on
isommat lihakset ja hienompi auto ja kaunis nainen ja rahaa kuin roskaa, niin se hyvin äkkiä ohjaa siihen suuntaan, että sitä lähdetään hakemaan. Sen sijaan, että niitä vastauksia löytyy täältä. Ja mähän teen kanssa tosi vuosia sen kanssa töitä. Toinen on ehkä sitten sitä, että on niin valtava määrä avioeroja, parisuhteita menee pois ja sitten on yksinhuoltajuutta. Ja ehkä lapsilla ei ole välttämättä kaikilla hyviä isämalleja. Ja silloin kun terve, hyvä isämalli puuttuu, niin miten voi tulla hyväksi aikuiseksi mieheksi, jos ei ole esimerkkiä hyvästä isästä tai miehestä? Joo, toi on aika todella tärkeä oivallus ja varsinkin olen seurannut paljon vaikka amerikkalaista keskustelua ja siellähän varsinkin näillä pahamaineisilla ja ehkä jopa semmoisilla vaarallisilla alueilla, niin siellä on tehty ihan tutkimuksia, että aivan älytön prosentti niistä miehistä, nuorista miehistä, kasvaa ilman sitä toista vanhempaa, mahdollisesti jopa ilman molempia vanhempia. Ja on ihan samaa mieltä, että se on kyllä aika iso triggeri siihen, että sitten ei ainakaan siinä ihan aikuisien alussa ole ehkä työkaluja siihen merkitykseen ja tarkoituksen löytämiseen. Mutta miten sä koet, sä mainitsit tuossa somen ja sen paineen sieltä, niin koetko sä, että sun aikana, sun nuoruudessa se some oli myös isossa osassa, vaikutti siihen, että miten sun vaikka omat suorituspaineet kasautu vai? Joo, tietysti tässä iässä se some tuli vasta, sanotaanko, viimeinen 10-15 vuotta. Mä itse asiassa muistan, että Instagram perustettiin 2007, jos sen ihan väärin muista. Ja ehkä ne mun nuoruuden vuodet menee pikkasen vielä tuohon milleniumia ennen. Eli siinä mielessä mulla on ollut hyvä tilanne, että ei ole ollut somea, vaan silloin oli TV, music television ja radio ja nämä oli enemmän niitä old school meininkiä. Joo, silloin ehkä oli enemmän mahdollisuutta vielä pysähtyä, kun ei ollut tämmöistä some-tsunamia. Ja ehkä en voi edes käsittää, minkälaista määrää nykynuoriso niin kohtaa somen kautta tietoa ja siihen menee aikaa. Mä toivon, että joku sun toinen haastateltava osaa avata tätä asiaa tuoreemmalta näkökulmalta. Kyllä. Joo, toi oli joka tapauksessa hyvä oivallus, koska mä oon itse myös elänyt vähän semmoista, se ei ollut todellakaan samanlaista, mitä se nykyään on. Et mä oon elänyt aika omasta mielestä hyvän lapsuuden siihen nähden, että meillä kanssa tultiin kotiovelta hakeen kavereita leikkimään ja vietettiin paljon aikaa ulkona. Se oli niinku hienointa aikaa, kun pystyi vaan lähteä ulos ja ei ollut älypuhelimia edes vielä tainnut olla yläasteella, että olisiko mulla ollut yläasteella semmoinen musiikkipuhelin, mistä pystyi sivusta vaihtamaan biisejä, mutta ei ollut niinku älypuhelimia, mutta mä uskon, että nykypäivänä se some-tulva, niin se on aika haitallista ja koittanut itsekin sitä ihan tietoisesti myös vähentää. Mutta nyt kun päästiin tähän some-keskusteluun, niin sä oot ilmeisesti jakanut myös omaa tarinaa tai tämmöistä miehen matkaakin jopa tuolla somessa aika avoimesti, niin koska sä oot alkanut tekemään sisältöä? Ehkä mulla on ne pääkanavat on tietysti Instagramissa on ihan omalla nimellä oleva tili, missä on vaan ehkä lähipiiriä, ei yhtään, puhutaan ehkä 100 tai 150 ihmistä. Mulla on tuolla TikTokin puolella 7000 seuraajaa ja mä aloitin siellä sisällön tuottamisen 2021. Siinä koronan keskellä maski päällä ensimmäisen tanssivideoni tein. Se, miten mä muutin sitä omaa kulmaani siellä, mä jotenkin huomasin, että mä en niinku halua tuottaa mitään huuhaata. Miksi mä voi mieluummin kertoa oikeata omaa matkaani. Ja nyt siitä tuli sitten miehen matka. Ja sillä tiellä ollaan. Joo. Mä oon puhunut itse myös nyt viime aikoina paljon tämmöisestä
miesten puhumattomuuden myytistä ja tällaisesta, että varsinkin miehillä on ehkä haastavaa jakaa niitä vaikeimpia juttuja edes sille lähipiirille, puhumattakaan siitä, että jakaisi niitä someen. Ja mä itse huomasin tossa, kun mä aloin TikTokiin jakaa vaikka mun terveyshuolista paljon, niin ne yhtäkkiä resonoikin todella niin kuin isoa ihmisjoukkoa, tuli paljon kannustusta ja suurin osa palautteesta oli positiivista. Ja munhan ensireaktio oli siihen, että onpa tää siistiä, että pystyy inspiroimaan muita ja näin, mutta tietenkin siinä on sitten myös se toinen puoli, että aina on näitä huutelijoita, niin kuin ollaan sunkin kanssa puhuttu, niin koetko sä, että miesten on vaikeampi jakaa someen myöskään mitään tällaista ehkä aidompaa sisältöä, että sen pitää olla enemmän semmoista viihdyttävää sisältöä ehkä? Lyhyesti vastattuna ehkä kyllä. Ei ehkä, vaan siis kyllä. Jos avaan tätä taustaa, niin tällä hetkellä se oma rajallinen käsitys miehen kuvasta, miehen pitää olla vahva, menestyvä, urheilullinen ja hyvin semmoinen niin kuin osoittaa ulkoisesti semmoista menestystä. Ja siihen kuvaan ei kuulu avoimuus, semmoinen heikkouden näyttäminen. Ja tosi moni kokeekin semmoista, niin kuin, jos lähtee avautumaan, niin se joko käännetään kiusaamiseksi tai sitten se koetaan sille, että siihen ei osata vastaan ottaa sitä. Että miten mun pitäisi tämmöiseen kommentoida. Että on monenlaisia. Ja tää on ehkä se, mä oon tätä omaa sukuanikin tässä hyvin paljon niin kuin saanut erilaisia vastauksia. Osa pystyy ottaa vastaan tätä keskustelua ja osa vaan yksinkertaisesti on hiljaa. Joo. Mistä sä luulet, että se johtuu? Johtuuko se kasvatuksesta? Onko se niinku kulttuurijuttu? Onko se suomalaisuutta? Vai mistä sä luulet, että se johtuu? Nyt puhun omasta matkastani, omasta suvustani, joukosta upeita ihmisiä, rakkaita setiä, tätejä, serkkuja ja näin poispäin. Mun suvussa on puhumattomuuden kulttuuria ja se on lähtenyt ihan sieltä talvisodasta asti. Mun isoisä aikanaan talvisodassa joutui polttamaan nuorena poikana oman talonsa ja sen jälkeen hän lähti taistelemaan rintamalle. Ja mun käsitykseni mukaan sieltä palasi aika tämmönen puhumaton, sulkeutunut mies, kuka lähti kasvattaa Suomeen nousuun. Mutta siinä valitettavasti tuli se, että ei pystynyt käsittelemään vaikeita asioita. Se tarttu mun isäni. Mun isäni ei tiedostanut sitä ja se tarttu sieltä muuhun. Näin niin kuin karrikoidusti esimerkkinä. Ja kun ympärillä ei ole ihmisiä, ketkä pystyy avoimesti puhumaan tunteesta miehinä, niin jos sä lähdet siinä ympäristössä avaamaan, niin se kulttuuri ei ole valmis vastaanottaa sitä. Että se pitää lämmitellä ja sanottaa se asia. Oman kokemukseni kautta on tää niinku johtopäätös tullut. Joo. Ja mä voin kertoa, että mulla on ihan samankaltaisia kokemuksia. Eli ei meillä ole kovinkaan avoimesti puhuttu ikinä, varsinkaan tunteista, mutta ehkä yleisesti asioista. Se ei, ja nyt mäkin puhun vaan omasta kokemuksesta, oon kuullut samankaltaisia tarinoita todella paljon itse, ja nyt esimerkiksi kun perustin ton miesten yhteisön, niin siellä yllättäen samanlaisia asioita käydään mun valmennettavien kanssa, ja jokapäiväisesti melkein joutuu tällaisista asioista keskustelemaan, että miehet joutuu tavallaan yrittää rikkoa sitä semmoista monisukupolvista ketjua tai jatkumoa, että pitää yrittää itse löytää niitä työkaluja, miten pystyisi olemaan ehkä erilainen kuin mitä on opetettu lapsena. Mutta miltä susta tuntui se lapsena? Muistatko yhtään siitä ajasta mitään, kun sä vaikka kasvoit tämmöisessä kulttuurissa ja
ei pystynyt vaikka puhumaan niistä tunteista tai jakamaan niitä omia ajatuksiaan niin avoimesti, niin miltä se tuntui? Joo, eli mulla on siis oma isä kuollut noin 13 vuotta sitten, niin hänestä puhun kuitenkin tässä niin kuin, nyt tuon asioita, mikä ei ole koko hänen totuutensa, että hän on hyvin rakas mulle. Mä näin oman isäni itkevän 3 kertaa koko elämäni aikana ja kaikki oli hautajaisissa. Kuvastaa sitä esimerkkiä, että ei sillä mies oikeasti kyllä tunteita näyttänyt. Ja mä näin oman isoisäni itkevän tasa 1 kerran ja se oli hänen vaimonsa hautajaisissa. Nopea kyynel pois, se oli siinä. Ja tämmöisessä ympäristössä lapsena kasvo, missä sanotaan, että älä itke tai miksi sä tunteilet, niin sitä hämmentyy aika paljon sitten lapsena ja sitä sitten rakentaa semmoisen kuoreen itteensä, että no hymyilläänpä nyt sitten ja suoritetaan. Ja sitten sitä asiaa joutun aika paljon myöhemmin tässä käymään sitten ihan terapiassakin oppimaan. Joo. Osanotot myös isäsi puolesta. En ole tuosta ollut tietoinen aiemmin, mutta kiitos kun jaoit tämän. Ja mainitsit tuon terapian, niin missä vaiheessa sä lähdit purkaan näitä, onko ne sitten traumoja vai ehkä jotain tunnelukkoja, tällaisia kokemuksia, niin koska sä lähdit purkaan niitä siellä? Mun tää matka on alkanut noin 10 vuotta sitten. Se, mihin mä heräsin, niin oli silloisen suhteen parisuhde terapian pöydällä, kun ruvettiin piirtämään karttaa, että minkälaiset on vanhemmat ja isovanhemmat. Ja siinä samassa mä heräsin siihen omaan traumaani, mitä mä oon kohdannut, ja silloin mä lähdin ensimmäisen kerran hakemaan apua. Suositteletko muille? Ehdottomasti. Tämä voi kuulostaa aika tälleen suoralta, spontaanilta vastaukselta, mutta voin sanoa, että elämäni paras teko. Joo, se kyllä pysäyttää varmasti ihan eri tavalla kuin se, että jos sä lähdet puhuu jollekin vaikka läheiselle, sellaiselle, joka on valmis kuuleenkin näitä tunteita ja ajatuksia, niin se varmasti auttaa semmoisen ulkopuolisen ihmisen näkökulma siihen ja pystyy myös antamaan semmoisia oikeita ja aitoja työkaluja, että ne ei ole vaan niitä ehkä semmoisia niin pinnallisia apuja, mutta toi on kyllä hieno kuulla ja itse myös voin suositella lämpimästi, että on myös aikoinaan käynyt elämäni vaikeimmilla hetkillä juttelemassa ulkoiselle avulle ja voin kertoa, että vaikka siinä hetkessä olin täysin eri ihminen kuin mitä olen nyt, en pystynyt saamaan siitä sitä hyötyä, mitä olisin ehkä voinut saada, mutta kyllä se on varmaan ollut yksi semmoinen ponnahduslauta tai ainakin tämmöinen pieni boosti siihen, että on pystynyt sitten nyt 30 ikävuoden jälkeen lähteä rakentamaan semmoista uutta identiteettiä ja vähän avoimempaa kulttuuria myös omaa suhderintamaa ja lähipiiriä. Mutta mitä sä luulet, että miksi se puhuminen on niin haastavaa niin kuin nimenomaan miesten kesken? Koska mä ainakin itse olen huomannut, että mulle on vaan, mä en tiedä mistä se johtuu, mulla ei ole mitään tutkimustietoa siitä, mutta mun esimerkiksi puolisolle on älyttömän helppo puhua. Mutta sitten jos mä mietin, että mun pitäisi jakaa vaikka mun tämmöisiä tunnelukkoja ja vaikeita juttuja mun läheisimmille ystäville, miespuolisille nimenomaan, niin se jotenkin tuntuu todella haastavalta. Mä luulen, että meidän oma kokemus on ehkä vähän semmoinen, kun on joku semmoinen pikkupoika, vaikka 5-vuotias tai 7 tai 8. Ja sulla on ympärillä samaikäisiä pikkupoikia. Ja jos siinä porukassa sulla sattuu jotain, sä vähän loukkaat ja sä rupeat itkeä, sulla tulee haava, niin miten ne muut reagoi siihen? Alkaako ne muut nauraa, että sä oot pikkutyttö tai jotain tommosta. Niin se johtaa siihen, että se lauma itsessään ohjaa
jokaista lasta ja poikaa. Jo ihan siitä alkaen. Ja tietenkin se, että sitten tämmöiset just isäsuhteet tai sukulaissuhteet, on ne sitten setiä tai isovanhempia, että millä lailla heidän kanssaan ihan pienestä pojasta pystyy juttelemaan. Ja ehkä vielä tärkeämpi itse asiassa asia nyt, kun mietin, että mitä pienenä poikana kuulee aikuisten miehen keskenään puhuvan toisilleen, niin onko se sitten renkaista vai onko se tunteista? Siinä on aika iso ero. Joo. Toi on älyttömän hyvä kela ja oivallus, koska toi on myös varmaan aika semmoista epätietoistakin kasvatusta tai kasvattamista, että sä et välttämättä, ethän sä silloin nuorena tai lapsena, ethän sä ymmärrä tavallaan sitä, kuinka kauas kantosta tiettyjen vaikka puheiden tai tiettyjen puhumisen kulttuurien ylläpito, että kuinka kauas kantoiset seuraukset sillä voi olla. Et toi on kyllä, varmasti oot ainakin osittain oikeassa ton suhteen. Sä kerroit jo vähän, että sä oot jakanut somessa aika avoimesti nyt jo pitkän aikaa omia oivalluksia, oppeja, haasteitakin, niin koetko, että se on auttanut sua tässä sun ehkä tämmöisellä muutoksen matkalla tai miehen matkalla, niin onko se auttanut sua vai mitä oot siitä mieltä? On se auttanut. Ja itse asiassa sunkin kanssa silloin etukäteen kerroin avoimesti, mitä mä tuun kertoa. Ja sä hienon kommentin sen ja annoitkin mulle. Itse asiassa olit ihan oikeassa siitä, että kun tuo julki jonkun asian, mitä on pitkään pitänyt niin kuin omana tietonaan, niin siihen tulee kuitenkin semmoista itsellekin tiedostamatonta jännitystä samalla. Ja yhtäkkiä sieltä taustalta alkaa aueta asioita, mitä ei itsekään enää muistanut, mitkä ei välttämättä liity itse juttuun, mutta sieltä ympäriltä. Ja tämä on ollut mulle mielenkiintoinen juttu, että itse asiassa se vapautuksen myötä, niin ensinnäkin mun muistaminen menneestä on tullut paljon paremmaksi. Ja se itse asiassa on ollut niin kuin hyvä juttu, että hyviä muistoja tullut ja vähemmän hyviä muistoja tullut mieleen, mutta joka tapauksessa muisti on parantunut ja semmoinen vapautuminen se vaan tulee sieltä sen vaikeuden kautta tai läpikulkiessa. Joo. Ja tästä päästäänkin ehkä tähän, voisin sanoa, että jos käytetään tätä samaa kuvaa, eli tätä allasta, missä ollaan nyt kahlattu, niin mennään sinne ihan syvimpään päähän, missä ei varmasti jalat enää pohjaan ota, niin tämmönenkin myytti mä oon joskus kuullut, että miehet eivät koe seksuaalista ahdistelua tai seksuaalista hyväksikäyttöä, niin no, sä oot avoimesti nyt jakanut omaa kokemusta, niin miltä susta tuntuu se, että tämmönen myytti ehkä on olemassa ja siitä puhutaan paljon, ja miltä susta tuntui ihan ensimmäistä kertaa, kun sä jaoit ton julkisesti ihmisten korville ja silmille, että sä oot kokenut tommosen aika kauhean kokemuksen lapsena? Siis se oli aika pitkään voin sanoa, että pitkään harkitsin tämän asian esiin tuomista. Olisi ollut helpompi valita toinen tie ja antaa, että olla vaan omana tietonaan. Mutta se, että jonkun on sanotettava, jonkun on tuotava kasvot asioille, ja en ole ensimmäinen, kuka tuo asioille kasvoja, mutta ainakin ehkä nyt tässä ajassa, tässä hetkessä haluan olla hetkellinen esimerkki siitä, että pojille voi käydä pahoja asioita ja jos ei niitä käsittele, niin se vaikuttaa elämään. Ja niitä voi käsitellä myöhemminkin ja siitä voi tulla hyviä asioita vielä siitä huolimatta. Niin ehkä mä oon semmonen, haluan ehkä olla esimerkki siitä, että parempi myöhään kuin ei ollenkaan. Hyvin sanottu.
Toivottavasti vastasin kysymykseen tässä. Kyllä. Ootko nähnyt itse muita miehiä tulevan tämmöisen asian tai kokemuksen kanssa esille julkisuudessa tai somessa? Ootko nähnyt paljon tämmöistä keskustelua vai? Mä törmäsin tämmöisen Netflix-dokumenttiin, missä 90-luvulla tämmöinen Hollywoodin rikas kaksi poikaa tuli isänsä hyväksi käyttämäksi ja he tappoivat isänsä. Ja he joutuivat ankilaan siitä ja tämä dokumentti kertoi sitten siitä matkasta. Mä oon ollut yhden kerran yhdessä tapaamisessa, missä mä pystyin, niin mä jotenkin aistin siitä kaverista, että hänellä on joku. Ja mä kysyn tämän suoraan ja se tämän kertoi. Ja mä oon yhden ihmisen kohdannut. Ja hyvin harvoinhan näitä tulee vastaan, että tilastollisesti siihen aikaan, kun mulla tämä kävi, niin tämä on hyvin marginaalista se raportointi ollut näistä asioista. Se ei tarkoita, etteikö niitä tietysti olisi enemmänkin. Kyllä. Ja sekin varmaan liittyy jollain tavalla tämmöiseen häpeään tai siihen, että ei vaan uskalla tuoda tämmöistä asiaa esille. Ja nyt pakko ehkä kertoa tämmöinen side note, että emme todellakaan väitä tässä sitä, että eikö naisille esimerkiksi kävisi näitä enemmän. Se on ihan varmasti se tilanne, mutta jos mietitään tämmöisiä miesten kokemia vaikeita kokemuksia ja varsinkin tällaisia, mitkä on todella, todella traumaattisia, niin niistä ei ole itsekään ihan hirveän montaa kertaa nähnyt, että on puhetta, mutta mitä sä haluaisit sanoa niille miehille, jotka kantaa joko tällaista kokemusta tai jotain muuta kokemusta, jonka haluaisi ehkä tuoda julki, edes niille läheisille? Aika hyvä kysymys. Joo, siis kerrataan tämä itsestäänselvyys. Jouduin lapsena seksuaalisen hyväksikäytön uhriksi. Ja sitä asiaa en kertonut edes vanhemmilleni, kun se häpeä oli niin suuri. Sitä kannoin yksin muutaman vuosikymmenen itsessäni, kunnes vasta tajusin, että nyt on lähettävää niin hankkia apua. Ei niin kuin vaan enää pysty kasvaa tai enää ei pysty pakenemaan. Eli se mun viesti muille olisi, että se on ihan ymmärrettävä, että siihen liittyy paljon häpeää. Ja se, että mitä lapselle tapahtuu, on lapsi. Ja kun itselläkin on lapsia, omia ja bonuslapsia, sitten kun on niitä miettinyt just sen ikäisenä, mitä itse olin, kohtasin sitä, niin nehän on ihan kuutamalla tommosista asioista. Ja se, että meidän vanhempien tai aikuisten tehtävä on valistaa ja rohkaista. Ja nimenomaan kertoo siitä, että se vaikea tunne, niin siitä pääsee yli. Ja on tulossa parempia aikoja, kun vaan yksinkertaisesti lähtee käsittelemään sitä. Kiitos. Siinä on varmasti niin kuin aivan älyttömän hyviä vinkkejä ja tämmöisiä ajatuksia just tällaisille miehille, jotka haluaisi ehkä puhua jostain tämmöisestä mieltä painavasta ja traagisestakin kokemuksesta, niin voin itse, vaikka en ole todellakaan mitään tällaista kokenut, niin kertoa myös, että kyllä se avautuminen vaan vapauttaa. Ja vaikka se kuinka paljon pelottaisi, vaikka se kuinka paljon jännittäisi, niin aina löytyy niitä ihmisiä, jotka sitten ottaa sut sellaisella tavallaan huomiolla, mitä sä olisit just kaivannutkin, että ne ihmiset kyllä löytää. Ja sitten ne ihmiset, jotka ei ymmärrä, niin heidän ei ehkä olekaan tarkoitus ymmärtää. Ja voi olla, että vuodenkin tai 2 tai jopa 10 vuoden päästä, niin he sitten ymmärtää vasta, että kuinka isosta asiasta on kyse. Mutta kiitos kun jaoit tämän. Ja sitten mennään viimeiseen isompaan aiheeseen tästä. Eli sä oot jakanut aivan älyttömän
vaikeita asioita ja mä oon sulle ihan henkilökohtaisesti kertonut, että sä oot varmaan yksi rohkeimmista miehistä, johon mä oon saanut kunnian ystävystyä ja tutustua, mutta mikä on sun mielestä semmoisen vahvan miehen määritelmä? Miten sä määrittelisit vahvan miehen? Vahva on yhtä aikaa heikko. Se vahvuus on oikeasti sitä, että uskaltaa kohdata kaikki tunteet, mitä itsessä on. Se on vahvuutta nöyrtyä olemaan sitä, että ei tiedä kaikesta kaikkea ja sitä, että aina tulee olemaan epävarmuutta. Se vahvuus on yhtä aikaa uskoa. Se on uskoa siihen, että omalla teolla, omalla rauhallisuudella ja turvalla maailma on itse asiassa yhtä ihmistä parempi paikka. Eli silloin itse asiassa niin kuin hengittää itsestään sitä hyvää. Ja se on mun mielestä mitä me voidaan tehdä. Se on myös sitä, että ei tarvi olla oikeassa, vaan sitä, että haetaan se yhteys. Se on kanssa ehkä semmoinen aika uudempi oppi myös itselle vahvuudesta. Joo, olipa hienosti sanotettu. Kiitos. Miten sun käsitys vahvuudesta on muuttunut? Jos mietitään, sä oot nyt 47-vuotias ja ei varmasti, mitä sä ajattelet nyt ja miten hienosti sanoitit, niin ei varmasti ole ollut sun ajatukset nuorempana, vaikka 20-vuotiaana, niin miten sun käsitys vahvuudesta on muuttunut? Mun lapsuudessa, kuten sanoin, oli nämä 90-luvun, 80-luvun action-sankarit, Schwarzenegger, Stallone, Jean-Claude Van Damme ja sun muut. Ja nehän kaikki oli semmoisia podattuja tyyppejä, mitkä karrikoidusti ilman paitaa menee pelastaa naisen palavasta talosta ja sitten niin kuin pussataan vaan, mutta ei koskaan itketä. Eli semmoista fyysistä, ehkä vähän semmoista teennäistä vahvuutta. Se oli se mun lapsuuden kuva. Ja siihen jossain vaiheessa rinnalle tuli tämmöisiä David Goggins-tyyppisiä amerikkalaisia Navy Seals-tyyppejä, mitkä juoksee ultramaratonia, mutta mitkä edelleenkin tavallaan vähän suorittaa. Ja mulle on ollut esimerkiksi Tommy Helsteeni, erinomainen esimerkki, tai Maaret Kallio, osoittanut semmoista, että sieltä herkkyyden päästä löytyykin ihan älyttömästi vahvuutta. Ja mulle se vahvuus on sitä, että ei mun tarvitse kellekään osoittaa mitään. Mä vaan oon. Ja jos se ei jollekaan riitä, niin sehän on ihan fine. Että tää on ehkä ollut se mun matka, että semmosesta ulkoisesta suoritustekijästä ehkä kääntynyt sinne sisäänpäin. Ja katsotaan, mitä se sitten 10 vuoden päästä on. Aika näyttää sen sitten. Joo, toi oli kyllä hienosti sanottu ja ennen kuin mennään viimeiseen kysymykseen tänne YouTuben puolelle, niin haluan kysyä vielä sen, että mitä sä sanoisit sellaiselle miehelle, joka on nyt ehkä vähän hukassa, vähän etsii omaa paikkaansa maailmasta, miettii, että hänen pitää olla jonkunlainen, hän ehkä vilkuilee somesta myös tämmöistä verrokkia, ja yrittää sitä kautta löytää sitä merkitystä ja tarkoitusta, niin mitä sä sanoisit tällaiselle nuorelle nyt? Sä et ole yksin. Se, mitä mä tarkoitan sillä, että on ihan ok, että joskus ei ole ok. Toivottavasti ei kuulostanut miltään cheekin räpillä. Tai se
se oma ymmärrys löytyi siitä, kun alkoi oikeasti vastaamaan kysymykseen, kuka minä olen. Ehkä se tulee sieltä just, että mitkä on ne oma elämän arvot ja niiden arvojen kirkastaminen koko ajan ja sitten eläminen niiden mukaan. Ja se vaatii pysähtymistä, se vaatii sen puhelimen sulkemista ja se vaatii tunteja tai kymmeniä tai satoja tunteja. Ihan vaan olla hiljaa ja jutella eri ihmisten kanssa ja olla eri ympäristöissä ja olla yksi. Ja se mulle ainakin oli hyvin herättävä kokemus lukea Aki Hintsan kirja Voittamisen anatomia. Ja siellä nimenomaan tämä kuka minä olen ja sitten sen ympärillä näitä muita. Nyt en näitä kaikkia valitettavasti tässä kohtaa enää muista, mutta siis semmoisella kulmalla saa vähän asiaan. Ja sitten, että mitä on 20-vuotiaana, on eri asia, mitä on 30-vuotiaana. Ja se, mitä mä oon vaikka nyt, niin en mä kuvittele, että me ollaan hirmu kaukana itse asiassa toisistamme. Vaan tää on nimenomaan sitä, että se on ihan ok olla eri-ikäisenä jotain, ettei saa verrata muihin. Vaan se tärkeintä, että tänään on parempi kuin mitä on ollut eilen. Kyllä, ja tossakin on todella tärkeää se armollisuus itselle, koska mä oon nyt tehnyt näitä valmennuksia, mä oon valmentanut niinku miehiä ja naisia, ja nyt on siirtynyt enemmän siihen, että haluan nimenomaan keskittyä miesasiakkaisiin ja auttaa nimenomaan ehkä tällaisia ihmisiä, jotka on vähän hukassa sen itsensä kanssa ja haluaa kuitenkin suoriutua elämässä, on tavoitteita, mutta ei ehkä oikein tiedä, että miten sinne pääsis. Niin mä oon huomannut, että jokaisen kanssa, on se sitten mies tai nainen, niin jokaisen kanssa on pakko lähteä siitä, että millainen se ihminen on nyt, miten hän kokee itsensä, oikeasti ihan vaikka pysähtymällä ja kirjoittaa itselleen ylös, että mun identiteetti on nyt tämä. Ja sitten lähteä sitä kautta miettimään vasta, että millainen ihminen mä haluan olla. Sitten kun tätä on pohtinut hetken aikaa, voi vasta lähteä miettimään, että miten mä vien tämän arkeen, ja sitten sitä kautta voi lähteä mun mielestä vasta tavoittelemaan niitä ulkoisia isoja saavutuksia ja tavoitteita. Mä en sano sitä, että ulkoiset saavutukset tai tavoitteet olisi jotenkin huonosta, mutta jos etsii pelkästään sitä, vaikka sitä rahaa tai mainetta tai kunniaa, niin silloin vaikka sen saavuttaisit, niin se voi olla silti pahin asia, mitä sulle tapahtuu, koska voi aika nopeasti tulla tällainen tyhjä fiilis, että mitäs sitten. Ja ihmisille tulee aina se. Mutta jos sulla on joku iso merkityksellinen syy siellä taustalla, niin silloin se menestys on melkeinpä taattua. Mulla olisi yksi kommentti mielessä tässä. Anna palaa. Niin kuin meilläkin on tämmöistä maallista ikäeroa. Ja yksi semmoinen niin kuin oman miehen matkalla niin on huomannut, että jotenkin että pitäisi aina olla vanhempi, miltä oppia. Ja hitot. Mä oon oppinut sulta ihan hitosti. Ja itse asiassa mä oon oppinut ihan pieneltä lapseltakin jopa paljon. Että tää on ehkä semmonen kans asia, mistä pitäisi välillä niinku ravistella itteensä, että ei aina tarvitse vanhemmilta iältään oppia, vaan on eri ikäistä viisautta. Sieltä saa itse asiassa aika paljon. Joo, tohon voin samaistua aivan älyttömästi, varsinkin nyt kun mä oon siis toiminut opiskellen luokanopettajaksi ja teen sitten samalla näitä valmennuksia ihan aikuisille ihmisille ja nyt on päässyt oikein sinne ruohonjuuritasolle opettamaan vitosluokkalaisia ja mä oon oppinut tämän 5 viikon aikana niin paljon niiltä lapsilta, koska ne katsoo elämää niin eri vinkkelistä. Ja kun sä opit sen, että tää lapsi ei ole vaan se hänen vaikka identiteetti tai persoona tai vaikka diagnoosikaan, vaan hän on lapsi ja hänet tulee ottaa huomioon
joka tapauksessa, vaikka hän käyttäytyisi kuinka huonosti, niin mun pitää päästä ensin kiinni niihin juurisyihin, että mistäköhän se voisi johtua. Voiko olla, että häntä ei ole kohdattu vaikka nuorena lapsena niin paljon kuin hän tarvitsisi. Ja sitten kun sä oikeasti saat niihin semmoista yhteyttä ja kontaktia, niin vitsi mitä oppeja sieltä löytää, kun vitosluokkalainen kertoo sulle historian tunnilla, että miten vaikka joku Egyptin aikainen faarao on kuollut nuorena ja sä et välttämättä ole itse sitä tiennytkään tai muistanut omilta kouluajoilta. Ja mä oon täysin samaa mieltä, että ei todellakaan, mentorin ei aina tarvi olla se vanhempi. Joskus voi oppia niiltä nuoremmilta ja mä ainakin pyrin nykypäivänä varsinkin niin oppii mahdollisimman paljon mahdollisimman monelta ihmiseltä, että voisi sitten olla, niin kuin sanoit itsekin, että parempi huomenna kuin mitä tänään on. Mutta nyt päästään tämän YouTuben puolella viimeisen kysymyksen pariin ja mä aion ottaa tähän keskusteluohjelmaan sellaisen perinteen, että mä kysyn jokaiselta vieraalta, niin kuin mä kysyn nyt sultakin. Mikä olisi ollut semmoinen kysymys, mitä sä olisit halunnut, että mä kysyn sulta? Tää onkin aika hyvä kysymys. Nyt tuli todella paha kysymys. Tässähän oikein, sä varmaan joudut editoimaan tätä. Mä välttämättä en editoi. Mä haluan, että mitä olisi pääset rauhassa miettimään. Tää ei ole helppo, mutta... Mikä on oppi, mitä sä haluaisit jakaa muille miehille? Mikä se on? Älä hyväksy väärinkäytöstä ja pyri tekemään asiat oikein. Kiitos, Kimmo. Ja nyt niille, jotka on YouTuben puolella, tämä versio jää tänne YouTuben puolelle. Jos sä haluat vielä kuulla vähän syvempää keskustelua liittyen tähän Kimmon kokemaan väärinkäytökseen ja siellä mennään ehkä vielä vähän tätäkin syvemmälle, että miten sä oot päässyt siitä yli ja miten se on vaikuttanut suhun ihmisenä, niin bion linkistä löytyy linkki mun perustamaan miesten yhteisöön, jossa jaetaan tällaisia asioita. Jos ei päivittäin, niin vähintään viikoittain ja sinne liittyminen on täysin ilmasta, ei maksa mitään ja siellä sä pääset minun ja Kimmon tapaisten ihmisten kanssa keskustelen miesten haasteista, miesten ehkä ongelmista, mutta myös niistä, että miten niistä päästään eteenpäin. Ja haluatko kertoa, Kimmo, vähän omaa fiilistä, että millainen fiilis sulla on ollut siitä 100% jengin hengestä ja mitä oot saanut siitä, kun oot liittynyt sinne? Miehet pystyy näyttämään niin paljon syvempää pintaa, mitä meistä ulkopuolelle niin kuin annetaan itsestämme. Sulla on aivan mahtava tämä formaatti ja se kysymykset, millä sä herättelet kaikkia, niin laittaa väkisin ravistelemaan sitä nykyitseään. Ja tämä on sitä hyvää rakkaudellista puolta, mitä maailma tarvitsee lisää. Kiitos. Hienosti sanottu. Halataanko? No niin, loistavaa. Kiitos paljon, kun tulit vieraaksi. Kiitos. Jos haluat nähdä loputkin tästä keskustelusta Kimmon kanssa, siellä mennään vielä vähän syvemmälle siihen, että miten tämä tapaus on vaikuttanut Kimmoon, miten hän on päässyt siitä yli, niin mun bion linkistä sä pääset liittyyn täysin ilmaiseksi mun perustamaan miesten yhteisöön. Siellä sä pääset juttelemaan mun, Kimmon ja muiden samanhenkisten miesten kanssa tällaisista aiheista ja viettään aikaa ja oikeasti käymään aitoja keskusteluita ja ennen kaikkea tekeen aitoja ihmissuhteita. Se ei maksa mitään, mutta sä voit saada siitä todella paljon. Ja jos et vielä tilannut tätä kanavaa, niin ota ihmeessä tämä kanava tilaukseen. Murretaan yhdessä miesten muureja.